Keskiarvon laskeminen voi olla tärkeä mittari. Ja jos kyseessä on useampi luokka ja useampi koe, niin siinä on paljon laskemista. Excelillä tämä toki hoituu hyvin yksinkertaisesti. Kun haluamme täyttää soluja, voimme käyttää mitä tahansa tekstiä, ja jos se päättyy, kuten tässä ykkösellä, niin voimme täyttää alaspäin, ja tämä teksti lisääntyy sitten numerosarjalla. Kun haluamme saada tämän keskiarvon esimerkiksi ensimmäisestä kokeesta, niin aloitamme ensin yhtä kuin merkillä. Ja tässä käytämme keskiarvoa. Ja kun aloitamme keskiarvon kirjoittamisen, saamme tässä listan niistä funktioista, joka alkaa koolla. Valitsen keskiarvon. Tässä tulee aina aputeksti, mutta jos haluan vielä lisää apua, voin napsauttaa tätä fx eli lisäfunktio. Ja tämä auttaa tämän funktion täyttämisessä. Tämä kuvake kehoittaa aina valitsemaan jonkun solun tai alueen. Joten jos napsautan sitä ja valitsen tämän sarakkeen, tämän alueen ja enterillä, niin voin tästä heti tarkistaa, onko tämä oikein. Ja kyllä se näyttää olevan 6,8. Klikkaan OK ja saan tämän arvoksi. Menen tähän aloitussivulle ja poistan vähän desimaaleja. Voin lisätä tämän ja vedän oikealle ja saan näitä vastauksia näin. Jos haluan jokaiselle oppilaalle oman keskiarvon, teen samalla tavalla. Eli keskiarvo. Ja voin heti suoraan valita tämän alueen. Ja tämä alue ja sisältö pitää aina olla suluissa. Ja voin vetää alueen alaspäin. Ja samalla tavalla vähennän desimaaleja.